tässä sitten löytyy Kuhmalahden osuuskaupan erilaisten kahvilaatujen lokerikko, mikä on ollut aikanaan hyvin arvokas asia täällä osuuskaupan myymälässä. Ja siinä sitten on kaikki kahvilaadut omassa laarissaan ja kraanaa kääntämällä kahvipavut sitten tulivat paperipussiin, joka vietiin hyvin tallennettuna kotiin ja sitten pistettiin kotona tähän kahvimyllyyn, mikä oli sen aikainen kahvikone, ja sittenhän siitä keitettiin nämä kahvit, joka oli siihen aikaan erittäinkin arvostettu juoma. Ja varsinkin kahvikesteillä se oli yksi vierailun tähtihetkistä, kun kahvia tarjoiltiin.